Kylläpä on kylmän tuntoinen naama. Elähän oli jo nosturit käynnissä, vaikka kello on vasta 6:15. Pori. Ei se ole mikään. Juo kahvit ja lähetään eteen. No niin, lähdetään menemään. Täällähän on kurottajatkin kaikki jo valmiina. Siellä olisi 70 kilsaa. Ajetaan tässä parin rekaan perässä. Mutta joo, Mapsin mukaan pitäisi ehtiä. En tiedä, tuossa on semmonen kyllä yksi poikkiema tuossa Mapsissa, että minkähänlainen tie siellä on. Vai pitääkö kiertää Ylivieskan kautta? Tämähän se vaan väsyttää tää ajaminen. On tällä uudella nosturilla niin hyvä ajaa. Tämä on rajoitettu tämä uudempi niin 8.5. 8.7 kun tulee alamäisä, niin se laittaa moottorijarrun päälle, pakokaasujarrun. Olikaan vähän huono valinta tämä tie, aika pieni. No ei tätä montaa kilsaa. Ja eipä se tainnutkaan olla ihan naps ja kops. Minä luulin, että siellä joku säiliö vaan käännetään ja nostetaan paikalleen, mutta olikohan vähän pitkä päivä tästä. Miten se on nää aina perjantai? Jospa tässä oltais oikeassa paikassa. On se vissiin tuolla metikossa. Taitaa tulla oikeesti pitkä päivä. En tiedä, pitääkö mun hypätä toiseen koneeseen. Tällä otetaan joku roikkumaan ja siitä sitten siihen kasataan 56 kappaletta kahdestaan jotain palakkeja. No joo, päästiin nostelee. Saa nähdä riittääkö meillä potku koneessa. Ei löydy oikein samaa kieltä kaikkien kanssa. No käsimerkel. Aika pieni kurottaja, millä pitää kurotella tuonne, niin. Ja siinäkin tuli joku ongelma. Tämä onkin helppoa tällä koneella, tällä isommalla, kun pidetään paikallaan ja aina välillä nostetaan ja lasketaan. No joo, ei tässä paljon viitti kuvailla, kun ukkoja niin paljon tuossa. Että joo, tässä tillailut tuolta Temusta. Tai no Temuhan ne kuljettaa sitten, että miten se nyt menneekään, mutta kumminkin niin kannattaa olla vähän, kun ne tarjoaa kaikkia ihmejuttuja, että sentillä sitä ja tätä ja tuota. Niin sitten kun laitatte ostoskoriin näitä, että joo, oli hinta leikattu, ostan vielä jollain 18 eurolla, mutta tuolla lukee pienellä lukee, että kuinka paljon vielä pitää tilata oikeasti. Sitten ne lähettää ne 2 tuotetta ja sitten pitää taas tilata jollain 100:lla, että saa sen 3. tuotteen. Eli ihan kusetusta. Ja joo, ei kannata mennä nuihin hommiin. Joskus saa niitä alennuskupokeja itse, että 5:lla jotain ja 5 alennusta, 10 alennusta. Tämmösiä, mutta kumminkin kyllä niissä aina joku lukee pienellä tuolla. Kannattaa olla tarkkana. Joo, alako kone regeneroimaan. Kerrankin ihan itsestään. Mutta joo, tämähän meni ihan teleskooppihommiksi. Helpompihan se ois, kun ois niinku vastakkain koneet, niin ei tarvis niin paljon tätä toista puomia päästä. Ei yllä ihan yli eikä, no alta menee teleskoopilla.
Oishan sitä voinut tässä vähän lyhentää puomia, mutta enää ei pystykään. Ei voi laskea painoa pois. No joo, on tuossa itelläkin 6 tonnia vetoja. Vielä kärsis melkein 2 tonnia vettä. Ja jos tuo 15 tonnia painaa kokonaisuudessaan, niin ei riitä potku. Onneksi tätä ei tarvitse vähän aina nostaa, kun painoa tulee lisää, että saa pultikko hiili. Just riittää tämän koneen. Kellokin on jo 4:30. Vielä olisi joku 10 palakkia laittanut. Sitten ajella hallille 2,5 tuntia. Kyllähän se perjantai meni siinä. Nyt kyllä kaikki perjantait mennyt vähän pitkäksi. Mutta se on ihan hyvä, säästää vähän rahaa, kun ei tarvitse mitään erikoista tehdä. Joo, siis jos pitää pakko regeneroida tämmönen uusi nosturi, niin täältä saa tämän päälle. Täältä vasemmasta. Täältä tuo valita ja tuosta F4 painaa, niin nostaa kierrokset 1200. Ja täältä nähdään. Nyt on 3. Se kestää tunnin. Eli mulla on 44 minuuttia vielä jäljellä tässä. Vetoja on sen verran, mitä pystyy ottamaan, ettei rupea kone huutamaan. Nyt ne vielä kiristelee nuo 150 pulttia tuossa. Pääsee työkaveri lähtee kotiin päin. Ei ihan 3:30 ehtinyt kotiin, mutta se on kello nyt 7. Eikä ookako. 5:30. En tiedä, pitääkö hakea Rollsista vähän. Tuosta 10 minuutin matkaa olisi Rollsin. Big Mama tai Big Papa ateria. Ois kyllä hyvä. Oi, että ois se ollut terassikeli. Mutta joo, mennään nyt Ylivieskan kautta kotiin. Ei lähdetä tulle pikkutielle. Vaikka ei tällä koneella niinkään justiinsa, piti vaan ajaa keskellä tietä. Teko möykkeli. Kyllä mä taian hakea itelle Rollsia. On se vähän nälkä jo. Saatana mä sanon, että jos sä jollakin 4 kokoisella kopilla ajat hartia pystyssä konemies hommissaan, niin älä vittu tuu nesteillä siihen kulmapöytään leuhkiin, että sä oot konemies. Se pitää vähintään olla G-mallin 80 pillarilla ajanut 10 000 tuntia, että sinne on jotakin asiaa, perkelee! Helvetti. Vielä olisi 40 kilsaa. Ja se vaan melko pimiä on ajella. Jos ensi kerta tulee vielä itelle tuonne samaan paikkaan, niin kyllä mä ennemmin ajaisin sitä pikkunosturia. Vaikka siinä saa ihan koko ajan nostella, mutta se on niin väsyttävää tuo pelkkä istuminen. Välillä vähän nostaa ja tämmöstä, niin kyllä mä ennemmin jotain teenkin tuolta. Monta kertaa kysyin työkaverit, että joko vaihdetaan, niin ei se halunnut vaihtaa. Ei nää mitään, pitää vielä tämäkin tankkailla ja polttoaine loppuu ja kusi loppuu ja maanantainahan tällä on meno heti, niin
Eipä se auta. Pakko se on tankata. Siinä nyt ei kauaa mene. Piti jättää tekemään. No niin, se olisi tankattu kaikki täyteen ja ei muuta oteta roskat pois. Lähtien. No niin, ei muuta koko kotia. Kellokin on jo 9. Ei tarvitse tänään muuta tehdäkö. No ehkä yksi olut ja sitten katsellaan vähän Gold Rushia taas. On se niin hyvä sarja. Täällä on saatana autoikkunat. Jääs. No on se kyly. No joo, sinnehän meni tankkiin 250 litraa ja tuli sinne yli 300. Mitähän sinne tuli? No se on se 70 litraa sataselle vie tuo. No niin, maistetaanpa tuota korven kutsua, Karvilan Panimo. 5 volttia. Aika mieto suhahus. On aika tujaakka maku. Vähän on semmonen tujaakampi. No, mutta nyt Gold Rushia. Siitäkin on pari kautta katsomatta ja sitten noista kullasukeltajista, Gold Divereista.